ryhmä nimeltä Bounce Back Boys. Hello! Tervetuloa uuteen videoon ja oikein hyvää perjantaita teille kaikille täältä Turusta. Tällä viikolla meillä olisi teille luvassa kunnon hyvä pitkä spessu-video. Ne, jotka on tilannut meitä jonkin aikaa jo, niin tietääkin, että tuossa noin kuukausi takaperin me julkaistiin semmonen Helsinki Winter Takeover talviparkour-video, joka pääsi lehtiin ja telkkarinkin asti. Jos olet jotenkin missannut sen, niin käy se nyt ensin tsiikaamassa. Tossa on linkki siihen. Mutta tosiaan tää video tulee olemaan behind the scenes siitä videosta. Saatte semmosen pitkän raan katsauksen kulissien taakse siihen, että miltä sen videon kuvaaminen näytti, millainen prosessi siinä oli taustalla ja millainen prosessi niissä parkour-haasteissa, mitä siinä videossa näkyy, niin oli taustalla. Mennään vaan pidemmittä puheitta suoraan videon pariin ja nauttikaa. Ollaan tosiaan nyt saavuttu tänne meidän ekan kuvauspäivän ekalle spotille. Siellä on William, Vessu, Panu ja Miklas näkyy taustalla. Aika harvinaista löytää tämmösiä niinku urbaaneja swingispotteja, missä oikeesti pystyisi ehkä tekemään jotain. Tässä näkyy tosiaan ylempäätä sama spotti. Tällaisia täydellisen paksuisia tankoja, mistä saa roikuttua. Ja etäisyyskään ei oo paha. Kyllä tässä ihan jotain swing-juttuja on mahdollista tehdä. Mitä sä, Panu, suunnittelit? Oliko sulla jotain ideaa, mitä sä haluaisit tehdä tässä? Ajattelin tässä nyt ekana tehdä vaan tällaiseen catchiin. Se tuntuu semmoiselta jopa lämpöjutulta. Nyt tajuttiin, että unohdettiin eka juttu, eli piti ottaa pyyhen mukaan, koska me tiedettiin, että täällä on märkää, mutta eihän se muistunut mukaan. Niin mä käyn Tokmanista ostaa sit halvimman maasion pyyhkeen. Pystyy sit noita tankoja pyyhkiä kuivemmaksi. Nyt löytyi pyyhkeet, laitetaan heti käyttöön. Hyvä, hyvä. Tuli tietysti vähän siinä takana se semmonen abort-juttu. Kyllä mä saan sen tuosta todella helposti. Ei sua jännitä yhtään. Tää on hauska, koska mua ei jännitä enää. Sama keskijalkajuttu. Jep. Nice! Kovaa! Miten voi olla taas mahdollista? Tää on käynyt kuulemma joku feili, eikä saatu videolle. On semmonen ryppäs presin tuolta tänne, lipes varpaat ja sit lensi suoraan tangolle tähän. Ei saakeli. Se tuli just onneksi niinku vatsaan vielä. Hyvän näköistä taas kuulee, että täällä tapahtuu joku feili, tulee tänne ja yksi äijä vaan makaa täällä lumessa. Jalat lipes, niin mä ensin shinnasin, sit mä ripasin ja sit sen jälkeen mä tipuin vielä maahan. Miten me ei kuvattu tota? Miten voi olla mahdollista taas? Mä seison tossa kamerakäytössä, mutta oli silleen... No joo. Ja toi oli taas varmaan yksi pahimman näköistä peileissä, mitä mulla on käynyt. Eikä saanut vittu videolla. Mä en tiedä, onks mä nähnyt pahempaa. Nyt tarvii ottaa kyllä ehkä pikku breikki ennen kuin mä pääsen tähän samaan moodiin uudestaan. Onko joku tarkoitus täällä? On, tollakin oli piikkejä, tuolla Miklaksen repun päällä. Miklaksen repun päällä? Wanna explain? Mitä? Mikäs täällä on visio? Vähän koitan tota wallrunia tosta silleen, että on sähköboksi avustuksella, mutta näyttää aika huonolta, koska tää ranappi on ihan hirveä. Koitettiin saada vähän jäätä tosta vekeen, mutta... Täällä on märkää silti. Kestää sen. Täällä on joku, missä liukastuu ihan huonoa. Tää on sitä kunnon talviparkkouri. Preppiin menee 90% ajasta. Nice, mene! Ai ei, hitto. Siis oikeesti toi Topiaksen nousu tosta, niin se on ihan crazy. Mä just sanoin, että jos kuivallakin, niin mun mielestä tosi siisti ja niin oikeesti vaativa. Ja nyt vielä saatikka märää, niin... Noniin, nyt saapuu pyyhä. Ups, oli pakko heittää. Vähän liikkeen vielä, sitten tää on jotenkin tosi vaikea saada ihan kuivaksi. Nice! Noniin, sitten toisaalla. Mä toivuin aika hyvin tästä mun äskeisestä peilistä, ei jäänyt mitään. Ja tässä olisi semmoinen, että mä aion tästä aloittaa. Swingi tohon, käännös, swingi sinne seuraavaan. Ja sit mä ajattelin, että siitä silleen nopea droppi reunalle ja descendi alas. Mulla on tosiaan kantapää paskana, niin mun pitää se droppi vähän miettiä, mitä mä pystyn tekemään sen. Droppaan backion, niin sen pitäisi vähän fine. Sitten kun mä teen sen noin pitkälle, niin mä tuun suoraan siihen suorille käsille näin ja mulla ei ole enää mitään vauhtia. Ja
sen takia siitä on vaikea enää tehdä ne käännökset. Kyllä se on ihan tehtävissä, se pitää vaan uskaltaa ottaa vaan hiljaisempi vauhti tästä, et saa siirrettyä silleen vajahtaa se momentumia. Ton mä haluaisin tehdä suoraan siitä. Ja sit tästä näin kun mä tuun tähän, niin jalat koho ja sit kädet tähän ja droppitaan. Joo, se oli hyvä. Dive roll mies taas vauhdissa. Otto on löytänyt tämmösen kärryn tästä näin. Ois tarkoitus vetää tosta välistä dive rolli tuohon näästille märällä asfaltille. Ensimmäinen preppi ollaan laitettu tää yhden ylemmällä tasolla, niin tässä on vähän enemmän sentään tilaa. Mut sit ois tarkoitus vetää vähän ilmeisesti pienemmästä välistä vielä. Tai se ensimmäinen dive rolli kuukautta. Katsotaan mitä tää syy. No niin, nyt on vähän se kapeampi väli. Eli tosta noin. Tää on oikeesti aika pieni. Mikä mielipide tosta dive rollista? Siis, mä ajattelin oikeesti tää oli joku läppä taas alkuun. Tää on taas tällä länttä. Työn tosta dive rollia. Sit se on oikeesti vaan päin. Turvakin taustalla! Suomen Parkour ry hyväksyy tämän. No niin, nyt ollaan tullut toiselle spotille. Tässä on jotkut jo tehnyt vähän hyppyä. Meillä on tämmönen ylätasonne, alhaalla iso kasa. Kameroja taas joku 10. Otolla oli nyt joku haaste mielessä tässä. Joo, mä ajattelin, että uskaltaisi tässä semmosen dive fronti. Siinä on vaan semmonen pieni ongelma, että toi kasa on tosi lähellä. Eli se pitää tehdä tosi semmosen roikkuna. Ei saa hypätä yhtään eteenpäin. Se pitäisi olla ihan fine. Tossa oli kans vähän jäätä maassa, niin hakattiin se pois. Mut sit kun oot valmis, niin rupee vaan tekemään. Jop. Let's go! Let's go, niin helppo. Lisää gängiä löysi paikalle. Joo, vado. Okei, yksi preppistä mä oon valmis. Yeah! Woo! Woo! Let's go! Vitsi se meni ihan tohon reunalle tätä kasaa. Lisää ei saapu spotille. Nyt heti ensimmäinen lämpömuovi. Synkromanki. Tää lämmittää 3 kertaa tehokkaammin kuin normimanki. Holy shit! Vittu se oli hatattia! Mä olin ihan helvetin lähellä sua! Veikko klippasi sen jalat tohon. Oliks tää Veikko se 4 päivän putki alle niin? 3 vaan, 4 puuttuu! Mitä ihmettä? Klippa sen huolella tohon. Kaksi sanaa. Miksi sä tekisit noin? Mä otan nyt yhden prepin ensin siihen podcastiin. Mä en oo tehnyt vielä tänään mitään, mistä tulisi impaktia kantapäähän, niin mä en tiedä kuinka paljon se tulee kolahtamaan, kun tekee tohon kinokseen. Mutta otetaan yksi preppi niin, että mä en tee vielä sitä volttia, mä otan vaan sen lähden. Ja jos se tuntuu hyvältä, niin sit vaan. Tässä on sitä meininkiä. Täällä on 5 äijää pitämässä tankoa paikalla, ettei heilahda. Okei, tää ei siis, mä en tee sitä volttia vielä, mutta vitsi, tää kuumottaa ihan yhtä paljon. Noniin Julius, älä on mamman poika. Joo. Mä haluan vaan pyörittää sitä preppiä yli, niin koska se voltti on turvallisempi melkein kuin se, että mä pyöritin sen prepin suoraan selälle. N Y T Come on! Mä olin silleen, vittu ei mitään preppiä, Oikein! Ai saakeli! Sitä hyvää! Niin kauas menit yhtäkkiä taakse, mut et näe. Mä voisin tehdä uuden, mutta toi on vähän vajaa. Se pienempi riski, että pyöritään sen niinku yli. Mut sit se on myös korkeampi pudota tänne. Mitä sä aiot tehdä? Dive rolli tonne lumikasaan. Tai siis die-rollin. Dairolli lumikasa. Mikä tää viritys on? Mitä se auttaa? Nyt kun mä pääsen ponnistaa vähän korkeammalta, niin mä todennäköisesti overroteittaa sitä sellaiseksi niinku die-rolliin ja die-voltin niinku puoleen väliin.
Hyi vittu. Let's fucking go! Suoraan selälleen vaan se rehellinen sendi. Jos tulee niinku Enemmän kyllä ihmettä Domin semmonen reipas, niin sittenhän voi jatkaa niinku kikkailla noita pikkaisia. Mieluummin vaan ottaa bouncea aina. Jengi. Mä pitää bissejä ja energiajuomia tässä taustalla ja tekee kulissien taakse, että mitä tää parppar oikeesti. Mä yritin säästää siis? Vähän pystäri. Ei, mä menen jalkoihin, Ei, mennään tonne päin, mä menen tonne päin. Joo. Joo! Vittu tää on hasard. Mene! Ei! Mikä tän koko mission päämäärä oli? Päästä ylös! Pieni cheerleading-temppu tähän väliin. Sain kiinni tosta yhdestä pystytolvesta. Ei mulla riitä voimat, että mä saisin tuolta toisella kädellä niinku tonne kaikista ylös asti, kun mä roikuin siinä. Kyllä tosta varmaan pääsee. No niin. Joo! No niin! Joo! No niin! Let's go! Se oli helposti vaikka näköjään. Tuohon tuli äsken joku työmies, me katsottiin ensin, että se oli vartija, että tuleeko meidät häädään pois, mutta se vaan siikaili siinä hetkeä, nyt se kysyi, että halutaanko me kahvia ja lähti keittämään meille kahvia, et ei kai siinä. Okei, Mika aikoo tehdä aika nääsin Robin tässä näin, se oli vähän yllätyksenä tuli kaikille. Eli tuolta aikoo ottaa tähän näin Robi, mitä sulla on sanottavaa tästä? Se käy järkeä. Niklas vähän kuumotteli sitä, että kannattaako Mikan tehdä toi droppi, mutta sit se oli silleen, no se on käynyt kyllä tosin salille, että sillä on nyt vahvat jalat, et ei haittaa, että se et tehnyt niin pitkä aikaa PK:t. Mut sit kysyin, että milloin Mika on muka käynyt salilla? Puoli vuotta sitten. Joo, ei mitään hätää. On vahvat jalat. Vahvat jalat. Mika, me luotetaan sun. Pitää vähän sumplia näitä ajatuksia, kun koetaan saada saman klippiin se, kun Mika tekee ton dropin tuolta ylhäältä. Ja sit noi tekee ne juoksupressit. No vaan tänne, tai en tiedä, ei siellä varmaan haittaa. Noniin, mikä siinä kestää? Joo, mä huudan turni. Mika juoksi suoraan Panu alle. Mä lähdin niinku myöhässä sen takia. Sit mä liukastuin. Sit mä olin vaan, että mennään nyt vaan. Miltä se tuntui se droppi? Mitä? Nyt tuntuks miltä? Ei oikeastaan. Ai jos Hyvä rolli tuli siitä. Oliko se ihan fine vaikka Miklas bounces? Oliko sun tarkoitus tikkaa tai jotain? Ei sit mun piti mennä yli. Mutta uudestaan sitten, hei. Sehän meininki. Se on sit uudestaan. Totta kai. Meillä on standardit, pitää olla korkealla, hän tietää. Toi ei tommonen, että teet on 5 kertaa. Ai olla vielä tuossa paljasjalkakengät jalassa. Jos te oikeesti haluatte vielä 11, niin me pystymme täältä toka kertaa. No vetäkää nyt, jumala, te ette turhan takia tänne oo tullut pyörimään. Se tyytyväisiä tuolla. Ei olla. Siis kyllä mä haluaisin saada sen silleen, että se niinku onnistuu. Pystytkö tekemään se? Haluatko tehdä sen vielä? Et onko se niinku täysin 100% fine, että sulle ei tuu siitä mitään? Se on vähän siinä rajoilla. Se on siinä rajoilla. Eli täysin 100% fine. Kukaan ei voi olla tyytyväinen ikinä mihin. Positiivisuutta. On. Tää aina voi parempi. Joo, aina pystyy tekemään. Okei, sit vielä one more. Sieltä se tuli. Oliks Mika edelleen ihan fine? Nyt otti vähän kantapäähän. Tuo oli vika otti kyllä. Mut se oli omistautumista. Helvetin kova. Vähän pitää kävellä näin, mutta oli se mörkky. Aina niinku... Näillä kengillä otettiin se droppi. Oh no. Kiitos paljon. Mitä tässä Vessu tapahtuu?
Mä en tiedä asuuks tää mies tässä ilmeisesti. Pyysi meidät kahville. No nyt me mennään kahville. Kelle tulee maita? Otakana kahvia. Mä en kiitos ota. Mulle sanottu Jarvis. No mitäs? Mitä, oliko se salmaria vai? Otat vissyä. Voin ottaa lasin vissyä. Lasi. Miten äidinkielessä menee tuo? Ketä se on? Se on ketä? Kyllä se. Ei se mene. Turkuaan nöyryytetään täällä. Hippis. Hienosti vedätte. Kiitos paljon. Monesti ohikulkijat saattaa olla silleen, että ne ei tykkää siitä touhusta, mitä tehdään, että menkää pois. No, sulla on muutakin tulee ongelmia. häätämään ja näin. Joo, mutta sulla on muutakin ongelmia. Tarviiko siihen miettiä enemmän? Niinpä. Niin oli kiva, että sulta tuli niinku positiivista feedbackia. Haluaisit tulla katsomaan ja niinku tikkasit meidän meiningistä. Totta kai. Aina sitä kaikesta dikkaa, mutta niin on paljon myös paskaakin. Ja mitä sitten? Ettekö te tee oikeesti mitään pahaa, niin se on niinku... Saako tarjota karkkia? No mitä tii? Tottahan toki. Kiitos Kiertämään. Mistä kiertää? No mitä siellä? Kato itse mitä siellä on. Syöt parhaat päältä ja annat paskat muille. Kenelle salmaria käy? Ei. Onko se salmaria? Joo, ite te. Ite tehtyä Itse tehtyy salmari, no niin hei äijät. Yes, Ei hyvää kippistä. vuotta. Jep. Parannetaan tätä elämää. Yskälläkin. Bounceback Boysin uudet kunniajäsenet. Jep. No niin, päivä 2. Ulkohaasteita talvella, lumessa, loskassa. Mä oon etsimässä tietäni tänne spotille. Mä en oo ihan varma, että missä se on. Ehkä mä voin kysyä noilta puliukoilta vähän apua, että onko se nähnyt parkour-porukkaa täällä. Ei ku, mitä ihmettä, nehän olikin Veikko, Petteri ja Niklas. Mun moka, sori. Kello on vähän yli 10 aamulla. Ollaan Ruoholahdessa. Löysin tästä mun pihan katolta aika hyvän tämmösen desentin, niin katsotaan Petteri ja Veikko lämmittelee vähän siihen. Ja... Täällä on aloitettu duunit, lapioidaan tohon lumikasaan vähän pehmentämään tuota alustaa. Aamulla siis kävi Aura-auto, joka ihan sattumoisi kasasi tollasen satumaisen lumikinoksen tohon mun ja Petterin laskeutumispaikalle. Nyt Petteri on katolla. Se käy tsiigaa vähän että miten toi katto liukuu ja kuinka paljon meidän pitää ottaa lunta tosta pois tieltä, että ne pystyy vetämään sen liuun turvallisesti. Tässä katsotaan vähän kulmia valmiiksi, mistä kuvattais. Lataan sen teki. Saa. Nice. Voitteko uskoa, että tää ylhäältä näyttää korkeammalta tää droppi kuin tuolta alhaalta? Niin se vaan on. Ja On vähän liukkaita nää kaikki pinnat, niin kuin näet, Petteri on vähän vaikea pysytellä pystyssä, vaikka ihan parkour-ammattilaismäen miehiä. Saa nähdä, toivottavasti ei kuolla. Me ei tästäkään kyllä ottaa. Lähtekää silleen, ettei te näy sieltä. Saanko lähteä? Joo. Oi saamari! Siis onhan siis silleen, että voitte niinku melkein samaan aikaan mennä, kun te hyppäätte eri puolet kuitenkin. Ja käy! Oi saamari! Sä tulet aivan liian lähellä. Vitsi mä säikähin, että mä oon hyppäämässä, sit mä katson Veikko tulee hullulla vauhdilla samaan aikaan. Käy! Miltä tuntui? Ja nyt se oli niinku, kun heti kun jätti sen tangon pois, niin sit pystyi vaan niinku oikeesti menee vaan. Joo. Just siihen kasaan. Sitten juoksi. Veikko tulee nyt sieltä! Polkee vaan paikalla, ei juokse niinku, ei yhtään. Juostiin parkan päässä ja pudottauduttiin tuohon lumikasaan. Kaikki on vastuusta itsestään. Alright, ei siinä mitään. Kiitos teille. Moi. Ja eikö se sitä paitsi... No niin, nyt ollaan tullut tänne tokan päivän tokal spotille. Ollaan Jätkäsaaressa. Täällä on tämmönen silta ja sitten tämmöiset isot vinot seinät.
Mä voin näyttää tässä reunat kuin korkeata on. Eli tästä tämmönen aika jyrkkä vinoseinä. Tässä oli ainakin Onnilla oli joku juttu jo mielessä. Se oli vähän aikaisemmin täällä. Se oli kerännyt miettiä valmiiksi. Ja nyt kun tässä on tämmönen slope, äsken toi Onni hyppäsi siitä jo ihan perushypyn alas tohon. Testas vähän tota kasaa, miltä se tuntuu. Mutta seuraavaksi tekee gaineria ja katsotaan mitä se päättää sit. Kuvaa näitä parkour-juttuja, niin se on hyvä, että aina kuvaajatkin olisi nimenomaan parkouraajia, niin pystyy vähän omistautumaan ja menemään tämmösiin. Hyi saatana, tää on ihan kun vittu jäällä olis. Pitää kiilaa jalat tähän tälleen näin, niin pysyy. Tää kyllä niin läppä kun kuvaaja putois. Kyllä kun et vaan liikun. Tää on just tämmönen, että kohta tulee ne samat poliisit siikaa, että mitä ihmet nää äijät taas tekee. Nyt lähtee takki jo pois. Nyt on tosissaan kun takki menee pois. Jep. Okei, valmis? Ja. Niin huikeet tommonen. Nähdään Petteri peukut ylös! Tuossa tosiaan tuossa ikkunassa on semmonen henkilö tuolla noin. Ja ihan salee soittaa poliisille, sillä on puhelin tälleen korville. En mä tiedä, että mitä se niinku sanoo, että hei täällä ihmiset hyppii lumikasaan. Että niinku mitä lakia täällä mukaan rikotaan tai mikä on ongelma, mutta... Joo. Onks ready? Okei, droppaa. Toi on niin nätti. Ai että. Miltä se tuntui silleen yleisesti? Parhaalta. Paras tunne. Ai että. Molemmat oli kyllä mun mielestä puhtaan näköisiä silleen kun tuolta kattoo. Alhaalta se videon näkyy huomattaa, tai varsinkin kuvissa näkee se, että siellä ekassa kädet oli missä sattuu ja niin, nyt joo. ne pysyi tossa. Okei. Nyt tultiin Pasilaan tämmöiselle spotille. Täältä löytyy tämmönen descendihaaste tuolta ylhäältä alas asti. Tänään vaan selkeästi kylmempi kuin eilen, tai ainakin tuntuu siltä. Enkä ole vielä tehnyt mitään, niin pitää kyllä lämpätä kunnolla. Tänään on tämmönen tosi loskanen keli, niin pelkästään se kun me ollaan kävelty täällä ulkoon, niin on niinku kaikilla ihan litimärät sukat ja kengät. Se vähän lisää sitä kylmyyttä. Ja sit tosiaan tämmönen kylmä tuuli vielä tähän päälle. Ai että. No niin, Miklas täällä vähän putsailee suorituspaikkoja. Ihan litimärkä. Tässä olisi kova putki. Sellainen palamieslasku tästä ja täältä. Tää on aika hirveä, kun yleensä jos menee tämmöiseen alas, pystyis mennä vaikka droppa-aika kättiin. Tässä on semmonen tyhjä aukko, et ei saa jalkoja siihen seinään. Ja tästä periaatteessa mun pitää ehkä suoraan droppaa, jos William miettii, että se aina niinku halaa tota isoa pylvästä ja liukuu sen avulla alas. Eli mitä sun piti vielä preparoida tässä? Testaa täältä ylhäältä toi liuku, mä en oo tehnyt sitä vielä kokonaan. Joo! Mikä fiilis siitä? Menetekö tehdä vielä uusiksi vai oliko se? Tehdään uusiksi vielä. Halutaan aina semmonen niinku paras, mitä me pystytään saamaan. Missä me ollaan? Me ollaan Tuomiokirkolla, isolla kirkolla. Ja otetaan täältä hiton nättejä laineen. Lainee. Just sanoin tässä, että täällä tulee oikeesti lämmin. Aurinko paistaa. Mitä me Nikke tässä tehdään? Katsotaan pois tuota jäätä, niin pystyn tekemään näitä luo. Jää tekee sit pikkusen vaikeampaa kyllä. Pitää saada tää pikkupala pois tästä näin. Miklas, do a backflip, mate. Täältä Vessu tekee sen laini ja siitä sen perään kun Nikke hyppää täältä tonne noin ja lähtee vaan liukuu tota mäkeä alas. Tää on hyvä täältä.
Yes, siinä. Kyllä. Joo. Sairasta. Selälleen vaan kunnon hyvää. Jos sä oot edelleen tässä videossa, oot kattonut tänne asti, nyt on aika viimeistään painaa tykkää videosta, jos oli sun mielestä hyvä video. Kommentoi he alle, että mikä kohta sun mielestä oli hauskin tässä videossa, tai mikä parkour-haaste oli paras haaste, jonka sä näit tällä videolla. Ensi viikolla on taas luvassa uutta videota, niin kuin joka perjantai. Muistakaa tsekkaa meidän IG, @TheBounceBackBoys. Me nähdään taas ensi perjantaina. Ciao!